se on iso, hieno muisto meille. Ja tietenkin, kun kaikilla bändeillä on jonkinlainen tarinan aloitus, niin Max Payne on aika voimakkaasti meidän tarinan alkupäässä semmoinen niin kuin liikkeelle paneva tekijä. Elikkä kun Late Goodbye tuli ulos, ja se tuli ulos ensimmäisen kerran Max Payne kakkosessa, kun on ollut Max Payneissä. Niin tota niin, en mä tiedä, kyllä se merkitsee aika paljon meille. Lähti vahvasti internet-suosioon, internet-levitykseen, ja sitten jollain kumman tavalla se siirtyy myös todelliseksi suosioksi. Joo, se on aina semmoinen niin kuin mielenkiintoinen, että kaikennäköisiä juttuja voi tehdä, mutta sitten jossain vaiheessa joko kantaa tai se ei kanna. Ja meidän onneksi se kantoi se homma. Et se siirtyi tosiaan, niin kuin, se ei ole enää sillä haavetasolla, vaan siitä tuli niin kuin todellista elämää. Kertaatko vielä, miten biisi päättyi siihen peliin? No se päättyi siihen sillä tavalla, että Sam Lake ja myself, Sam Lake on siis Max Paynein käsikirjoittaja. Niin, me oltiin ajamassa, varmaan mä olin heittämässä Samia himaa, me oltiin tulossa jostain. Ja me juteltiin, että toisiaan astaa, jos jossain vaiheessa joku meidän biisi päätyisi johonkin niiden juttuun, mitä ne on tekemässä. Mutta ei siinä vaiheessa ollut mitään puhetta, että mihin juttuja, koska ja mikä biisi ja tämmöistä näin. Mutta sitten Sami oli ehdottanut sitä Remedin päässä, ja niitä mielestä oli hyvä idea, ja sitten Sami soitti mulle 3 viikon päästä, että et viitiksä tehdä pari biisiä tai jonkun biisin tai jotain semmoista, kautta, miten sen käy. Mä tein sitten pari vaihtoehtoa, joista sitten valittiin Late Goodbye. Ja sitten se lähti sen jälkeen kiertämään ympäri maailmaa kaikille mahdollisille julkaisijoille ja muille, joilla oli niinku sanansa sanottavana siitä. Isot tirikat, jotka jossain niinku pöytien takana kuunteli sitä meidän kitaralauludemoa ja totesi, että tää on hyvä biisi, että et saatte laittaa peliin sen, ja sitten loput on historiaa, sit se tuli sinne. Miten tämän biisin säveltäminen? Tiesitkö sinä, minnekä kohtaan se pelissä tulla? Olitko sä säveltämässä loppumusiikkia vai miten muuten vaan musiikkia? Mä olin muuten vaan säveltämässä musaa, joka niinku sopii siihen fiilikseen ja siihen niin kuin pelin tavallaan niin kuin juoneen ja juttuun ja semmoiseen niin kuin ympäristöön. Ja sitten sinä, millaiseen teokseen sinä olet säveltämässä? No kyllä mä periaatteessa tiesin, minkälaista se oli, koska mä oon ollut mukana siinä Max Payne 1 tekemisessä, niin se tavallaan se maailma ja se fiilis on tullut aika hyvin tutuksi siinä. Et siinä mielessä niin ainakin mulla itsellä oli semmoinen olo, että mä tiedän mitä haetaan, minkälaista fiilistä mä haluaisin siihen itse laittaa ja mikä voisi toimia siinä pelissä niin kuin muittenkin kuin mun mielestä. Ja sit se oli semmonen. Ja mä tein tosiaan niin kuin toisen biisin siihen kanssa, joka oli vähän erilainen sit taas, että kyllä siinä kuitenkin on, mä halusin antaa se vaihtoehdon, että voi olla vähän erilaisempaakin kamaa sitten kyseessä. Kiitos. Hyvää kuuluu tällä hetkellä. Tällä hetkellä niin tehdään studiossa töitä ja viimeistellään tämän vuoden kiertuetta ja suunnitellaan uuden vuoden kiertueita, tai siis seuraavan tulevan vuoden kiertueita ja ehkä mahdollisesti jotain uusia julkaisuja tai jotain tällaisia. Eikö uusi julkaisu tule yleensä studiossa työntekemisen jälkeen? Tulee joo. Nyt ollaankin suunnitteluvaiheessa, että katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Erittäin hauskaa on tällä hetkellä kyllä. Saadaan vääntää uusia biisejä ja semmoista, ja se on aina tosi mukavaa touhua. Mikä olisi sellainen, jos sanotaan aikaisin ajankohta, jota fanien kannattaa ruveta odottaa? En mä ensi vuosi. Ensi vuosi. Kaikki muu on vielä tähän asti pimennossa meillä itselläkin.